kotialkulämmöt Saimaa stadionilla Juuso Haal eiliseen sen verran. Mahtava taistelu joukkueelta. No kyllä me osoitettiin sitä omaa identiteettiä, valtavaa sitkeyttä ja yhteistyöpelaamista. Että annettiin itsellemme mahdollisuus ihan sinne loppuhetkille asti tapella sitä voitosta ja pystyttiin se voitto sieltä kääntämään. Peli ei ollut kontrollissa ihan koko aikaa. Meillä oli tiukkoja paikkoja siellä. Kalpa oli erittäin hyvä. Pani meidät puntariin, pani meidät puolustumaan tosi paljon. Mutta että kertoo tosiaan joukkueen luonteesta todella paljon, että pystytään tommosen tarinan jälkeen niin ottaa pisteet kotiin. Varmasti antaa pelaajille hyvää itseluottamusta tämän päivää silmällä pitäen. Ilman muuta jo, voitot ruokkii sitä vielä, kun se tulee ensimmäisestä pelistä, niin se aina vapauttaa tuota ilmapiiriä. Et vielä ajatellaan historiaa, niin on vähän heikko kauden avaus esimerkiksi viime kaudelta takana, niin se peikko tavallaan on selätetty ja nyt vaan tulta päin. No tänään sitten kotiavauksessa HIFK, minkälaisia asioita tänään lähdetään hakemaan? No tietenkin lähdetään parantamaan sitä omaa pelisuoritusta, että siellä jäi paljon osa-alueita vielä parannettavaksi, niitä on käyty tuossa läpi. Hyvin samantyyppinen joukkue tulee vastaan, mitä oli Kalpa pelillisesti. Toki hiukan rososempi, hiukan fyysisempi vielä mitä Kalpa, mutta rakenteellisesti hyvin samanlainen. Et me tavallaan hyvä lähtökohta valmistautua, koska pystytään tosi paljon peilaamaan siihen eiliseen suoritukseen. Täällä pelattiin harkkapeli HIFK:ia vastaan. Onko siitä apua tämän päivässä? No kyllä sen puolesta, että me tietää myös niinku fyysisesti, mitä siellä on niinku tulossa. Saatiin heitä vastaan tehtyä paljon maaleja, toki myös päästettiin, mutta että positiivinen asia se, että tiedetään, että pystytään heitä vastaan viimeistelemään.